puheen. Kari Kantalainen, Eläkeläisliittojen etujärjestö EETU ry:n puheenjohtaja. Ole hyvä. Festaa. No niin, arvoisat vanhusneuvoston jäsenet, hyvät naiset ja herrat. Minä, Saara Venner, kiitoksia kutsusta tulla tänne Vaasaan ja mahdollisuudesta osallistua tähän hienoon juhlatilaisuuteen. Eläkeläisliittojen etujärjestö EETUn puolesta minulla on mieluisa tehtävä tässä puheenvuorossa nostaa esiin eläkejärjestöjen linjauksia yhteiskunnan tilasta ja ikääntyneiden silmin katsottuna sekä kannustaa senioreita osallistumaan yhteiskunnalliseen keskusteluun ja päätöksentekoon. Nyt pyydän sen verran anteeksi, että minun ruotsinkielinen taitoni ei ole niin hyvä, jolle olen päättänyt turvautua sitten Erik Wogenbergiin, joka ystävällisesti mun puheenvuoron jälkeen ottaa ne avainkohdat tästä puheesta ja vetää yhteen. Eli jos sallitaan pahoitteluni siitä. Mutta hyvät ystävät, odotan ihan rauhassa. Hyvät ystävät, niin YK:n onnellisuusraportin mukaan Suomi on 156 maan joukossa maailman onnellisin maa. Kun asiaa tarkastellaan elinajan odotteen, sosiaalisen tuen, korruption vähäisyyden perusteella. Tämän tiedon tulisi olla meille suomalaisille itsetuntoa kohottava, mutta ymmärretäänkö meillä onnellisuusraportin viestin sisältö ja sen arvo? Jotenkin nimittäin tuntuu siltä, että nykymuotoinen hyvinvointiyhteiskuntamme ja sen monipuolinen sekä kansainvälisesti tarkastellen kattava palvelutarjonta koetaan ikään kuin itsestäänselvyytenä, saavutettuna etuna, johon ei saa koskea ja jota mikään ei saa uhata. Meillä myös luotetaan siihen, että on yhteiskunnan tehtävä turvata kaikille ikäystävällinen ja ikääntyneiden oikeuksia kunnioittava elinympäristö. Mutta onko mielikuva maailman onnellisemmasta maasta kestävä? Elämme nopeasti muuttuvassa globaalissa yhteiskunnassa. Kysymys kuuluukin, miten tuleville polville voidaan turvata kohtuulliset hyvinvointipalvelut? Entä voiko valtiovalta edellyttää kansalaisilta enemmän omatoimisuutta hyvinvoinnin ylläpidossa? Hyvät kuulijat, tilastojen mukaan Suomi on Japanin jälkeen maailman toiseksi nopeimmin ikääntyvä maa. Ikäpyramidi ei siis ole meille erityisen edullinen. Julkisessa keskustelussa väestön ikääntymistä pidetään keskeisenä yhteiskunnallisena ongelmana. Varttuneen väen suhteellisen osuuden kasvu nähdään erityisesti julkista taloutta kuormittavana. Ikääntynyt väki onkin usein julkisuudessa esillä eläkejärjestelmän rasitteena tai sote-palvelujen ahkerana kuluttajana. Nämä näkemykset jättävät kuitenkin varjoonsa monta tosiasiaa. Ikääntyneet ovat todella tärkeä osa suomalaista elämää yhteiskunnallisina toimijoina, työn sekä vapaaehtoistyöntekijöinä, veronmaksajina, kuluttajina, arvokkaina perheenjäseninä sekä ihan omina itsenään. On syytä muistaa, että elämme pitkäikäisyyden yhteiskunnassa, jossa on yhä enemmän vanhoja ihmisiä. Yhteiskunta kuuluu jo nimensä mukaisesti kaikille, mutta yhteiskunnassamme ikääntyneiden ihmisten ääni ei kuulu riittävästi. Ikäihmisten ääntä yhteiskunnan päätöksenteossa tuleekin vahvistaa, aivan kuin puheenjohtaja avauksessa totesi, sillä kaikenikäisille hyvän yhteiskunnan rakentaminen on pitkällä aikavälillä sitä parasta ikäpolitiikkaa.
Eläkeläisjärjestöjen näkemyksen mukaan eri sukupolvien välisiä hyviä suhteita on syytä tukea ja lisätä oppilaitoksissa vanhuuteen varautumiseen liittyvää tietoa sekä ymmärrystä. Vain siten voimme ehkäistä ikäsyrjintää ja sukupolvien välistä vastakkainasettelua, joka viime aikoina on valitettavasti noussut korostetun voimakkaasti esiin ja julkiseen keskusteluun. Viittaan tässä muun muassa nuorisojärjestöjen eläkeuudistukseen liittyvään ulostuloon. Hyvät seniorit, poliittinen keskusteluilmapiiri Suomen tulevaisuuden suunnasta on kärjistynyt poikkeuksellisen vaikeaksi. Valtion velkaantuminen jatkuu ja sote-uudistus sakkaa niin, että koko suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan tulevaisuus on vaakalaudalla. Meillä hyvinvointipalveluja rahoitetaan jo nyt kireän verotuksen ohella enenevässä määrin velkarahalla tilanteessa, missä väestön syntyvyys alenee, kansalaisten elinikä nousee, väestön nopean ikääntymisen myötä vanhuspalvelujen tarve niin terveys-, sosiaali- kuin asumispalveluissakin kasvaa. Onhan siinäkin pari Petterillä tekemistä luotsata raskaassa velkalastissa seilaavaa Suomi-laivaa turvallisesti läpi karikkoisten vesien. Hyvät ystävät, seuraavaksi muutamia ajankohtaisia linjauksia. EETUn piirissä nimittäin kannetaan aivan erityistä huolta vanhusväestön palveluasumisesta. Hyvinvointialueiden uusi palvelumalli on johtanut perinteisten hoivapaikkojen vähenemiseen. Tilalle tarjotaan niin sanottua yhteisöllistä asumista. Haasteena onkin, miten varmistetaan, ettei uusi toimintamalli johda yksilötasolla kohtuuttomiin seurauksiin. Vaikka kotihoidosta onkin tullut yhä keskeisempi tapa vastata toimintakyvyltään heikentyneiden iäkkäiden hoidon tarpeisiin, painopisteen siirto kotihoitoon ei korvaa ympärivuorokautisten hoitopaikkojen vähentymistä eikä vastaa etenkään yksin asuvien tai muistisairaiden ikääntyneiden tarpeisiin. Ikääntyneillä on perusoikeus turvalliseen asumiseen. Hyvinvointialueiden tulee järjestää riittävästi ympärivuorokautista palveluasumisen paikkoja kasvavan vanhusväestön tarpeisiin ja valtion on turvattava siihen riittävät resurssit. Ja pari sanaa digitalisaatiosta, kun se on päivän aihe joka paikassa. Digitalisaatio on muuttanut yhteiskuntaamme perin pohjin. Asiointi yksityisissä ja julkisissa palveluissa on siirtynyt kiihtyvällä vauhdilla verkkoon. Uudella teknologialla on kiistatta hyvät perusteensa, mutta digitalisoitumiseen liittyy myös suuri inhimillinen haaste. Miten estää ikäihmisten digisyrjäytyminen ja miten pitää heidät mukana yhteiskunnassa, yhteiskunnan täysivaltaisina toimijoina? Digitaidoton joutuu kohtaamaan arjen haasteet päivittäisessä elämässään, muun muassa asioitaessa verkkopankissa tai ostettaessa matkalippuja verkkokaupasta, etsittäessä tietoa sote-palveluista sekä asioitaessa terveys- tai muissa viranomaispalveluissa, esimerkiksi Omakanta- tai omaveropalveluissa. Ja aivan oma iso riskinsä on rikollisuus, sillä verkossa tapahtuvien petosten ja taloudellisten väärinkäytösten uhreina ovat usein juuri iäkkäämmät ihmiset. Vanhusasiavaltuutetun ehdotusta kunnallisesta digituen järjestämisestä onkin helppo tukea. Kirjaston yhteyteen olisi luontevaa sovittaa digitukipiste opastamaan ikääntyneitä nettiasiointiin ja mielellään yhteistyössä järjestöjen vapaaehtoisten digineuvojien kanssa. EETU edellyttääkin, että eriarvoistumisen ehkäisemiseksi digitaalisten palvelujen rinnalla tulee aina olla tarjolla painettua tietoa ja mahdollisuus hoitaa viranomaisasiat perinteisinä lähipalveluina. Erilaisten toimintakyvyn ja rajoitteiden takia kaikki ihmiset eivät vain pysty digitaaliseen viranomaisasiointiin. Hyvät ystävät, lopuksi
pari sanaa vanhusneuvostojen roolista ennen kuin päästämme Henrikin vauhtiin. Vaikka hyvinvointialueuudistus toi mukanaan paljon muutoksia kuntien ja hyvinvointialueiden työjakoon, on kunnallisten vanhusneuvostojen perustehtävä jatkossakin luoda kunnan päätöksentekoon ikääntyneen väestön näkökulmaa ja valmistella olevista asioista saada tietoa. Uudistus korostaa kuntien tulevaa roolia nimenomaan terveyden ja hyvinvoinnin edistäjinä, rakentajina, kaavoittajina, liikenteen ja joukkoliikenteen toteuttajina, unohtamatta turvallisuutta ja varautumista. Eri puolilla maata toimintatavat ja toimintavaltuudet kuitenkin poikkeavat suuresti toisistaan, joten konsepti kaipaa yhtenäistämistä. Vanhusasiavaltuutetun valmistelussa onkin lakimuutosehdotus tavoitteena saada vanhusneuvostolle puhe- ja läsnäolo-oikeus valtuuston kokouksiin, ja Eetu tukee tätä hanketta täysipainoisesti. Eetu myös valmistelee lakimuutosehdotusta, missä vanhusneuvoston nimi muutettaisiin ikäneuvostoksi. Ikäneuvosto kuvaa paremmin eläkeläisiä ja heidän erilaisia elämäntilanteitaan, ja myöskin vanhusasiavaltuutettu on tukemassa tätä ajatusta. Hyvä juhlaväki, haasteita meillä riittää rakkaan isänmaan tulevaisuuden varmistamiseksi, mutta haasteethan selätetään ylisukupolvisella yhteistyöllä, toinen toistamme tukien, toinen toisiimme luottaen. On hyvä muistaa, että eripura ei vie eteenpäin kaikki se työ, jolla varmistetaan senioriväestön mahdollisuus saada ikääntyä arvokkaasti ja nauttia virikkeellisistä eläkepäivistä, on tärkeä osa turvallista ja ihmisarvoista elämää. Omasta puolestani toivotan kaikille teille oikein hyvää ja aktiivista syksyä sekä elämän iloa ja voimaa tärkeässä työssänne ikääntyneiden hyvinvoinnin puolesta. Och nu, Henrik, varsågod. Ärade medlemmar av Äldrerådet, mina damer och herrar. Tack för inbjudan att komma till Vasa och möjligheten att delta i den här fina seniorfesten. På Pensionärsförbundets intresseorganisation PIO-RFs vägnar har jag den angenäma uppgiften att i detta anförande lyfta fram pensionärsföreningarnas riktlinjer i fråga om samhällets tillstånd och sporra seniorer att delta i den samhälleliga debatten samt i beslutsfattandet. Bästa seniorvänner, enligt FNs lyckorapport är Finland världens lyckligaste land bland 156 länder, då saken granskas utifrån förväntad livstid, socialt stöd och ringa korruption. Det här borde vara en uppgift som höjer självkänslan hos oss finländare, men förstår ni betydelsen och värdet av lyckorapportens budskap? Är bilden av världens lyckligaste land hållbar i det snabbt föränderliga globala samhället? De här synpunkterna överskuggar dock flera fakta. Seniorerna är en verkligt viktig del av finländarnas liv som samhälleliga aktörer, utförare av arbete och volontärarbete, skattebetalare, familjemedlemmar och som sig själva. Seniorens röst vid beslutsfattandet bör förstärkas eftersom byggandet av ett samhälle som är bra för alla åldrar på lång sikt är den bästa ålderspolitiken. Ärade åhörare, den politiska debattatmosfären om Finlands framtida riktning har tillspetsats och blivit exceptionellt svår. Statens skuldsättning fortgår och social- och hälsovårdsreformen har så mycket problem att framtiden för det finska välfärdssamhället ligger i vågskålen. Välfärdsservicen finansieras utöver genom den stränga beskattningen redan nu i allt högre grad med lån i en situation där det förs allt färre. Medborgarnas livslängd stiger och behovet av tjänster för åldringar både inom hälso-, social- och boendeservicen ökar i och med den snabbt åldrande befolkningen. Nu några aktuella teman. Inom PIO är vi särskilt bekymrade över den åldrade
befolkningens serviceboende. Välfärdsområdenas nya servicemodell har lett till att de traditionella vårdplatserna har minskat. Istället erbjuds så kallade gemenskapsboende. Utmaningen är hur man säkerställer att den nya verksamhetsmodellen inte får orimliga följder på individnivå. Arbetsfördelningen mellan kommunerna och välfärdsområdena måste göras klarare. Vem tar ansvaret för och hur tillräcklig vård tryggas samtidigt som minnessjukdomarna ökar och anstaltsplatserna körs ner. Och sedan något om digitala färdigheter och risken för marginalisering. Digitaliseringen har förändrat samhället i grunden. Uträttandet av ärenden både i privata och offentliga tjänster har i allt snabbare takt flyttat ut på nätet. Den nya tekniken har utan tvivel sina goda grunder, men med digitaliseringen sammanhänger också en stor mänsklig utmaning. Hur kan man förhindra att seniorer marginaliseras digitalt? Hur kan det hållas med som fullvärdiga aktörer i samhället? PIO förutsätter att det alltid också bör erbjudas en möjlighet att sköta ärenden hos myndigheterna som traditionell närservice vid sidan av den digitala servicen. Till slut några ord om äldrevården. Även om välfärdsområdesreformen medförde många förändringar i arbetsfördelningen mellan kommunerna och välfärdsområdena är den grundläggande uppgiften för det kommunala äldrevårdet också i fortsättningen att komma med den åldrande befolkningens perspektiv till kommunerna, till kommunens beslutsfattande i det ärende som är under beredning. Äldreombudsmannen bereder följaktligen ett förslag till lagändring med målet att få yttrande och närvarorätt för äldrerådet vid fullmäktiges sammanträden. PIO förbereder också ett förslag till lagändring där namnet äldrerådet ändras till seniorrådet. Ärade festfolk, jag önskar alla en trevlig och aktiv höst samt livsglädje och styrka i ett viktigt arbete för seniorernas välbefinnande. Se oli kovin hyvin esitetty. Paljon sujuvampi kuin minun ruotsini.